siitä, että itse asiassa vanhukset katsotaan jollain tavalla rasitteeksi ja sairaat ihmiset. Että se on merkki arvojen koventumisesta. Mitä mieltä Kaarina oli tuosta 77% eutanasiakannatusta? No ensinnäkin tuohon, että mistä kaikesta se on merkki, niin se ei ole tässä mulle päällimmäiseksi tullut mieleen, koska mä en usko, että kysymys on nyt eläkeläisistä, sairaista ja vammaisista, niin kuin tätä muotoilua vastustavat tahot ovat sen sanoneet. Että mun mielestä Juha Hänninen, Terhokodin ylilääkäri, kirjoitti siitä joku kuukausi sitten Helsingin Sanomissa ja nyt sitten uudelleen olisiko Wayne. Että kysymys on sellaisesta laista, mikä koskisi äärimmäisen harvoja ihmisiä. Ja hän on mun mielestä varmastikin Suomen paras asiantuntija ylipäätään ottamaan jotakin kantaa tähän. Ja kun sä sanoit, Ruben, että ymmärsiköhän tästä ihmisistä isokaan joukko, että mihin he vastasivat tässä kyselyssä, niin juuri tätä mä väitän, että eivät ymmärtäneet. Että ei ole sellaista kokemusta eikä tietoa, minkä perusteella voisi ikään kuin lausua tästä mitään. Mutta saanko sen sanoa tähän näin, koska mä olen täysin pöyristynyt siitä, että Päivi Räsänen ja Timo Soini ryhtyivät sellaiseen hillumiseen, mihin välittömästi ryhtyivät. Kyllä se on mun mielestä poliitikolta ja puoluejohtajalta täysin ala-arvoista puhua kuolemanpartioista ja eläkeläisten tappamisesta, niin kuin Timo Soini sanoi. Mun mielestä se meni nimenomaan siis erilaisen populistisen johtajan retoriikan tuolle puolelle. Mun mielestä se on silkkaa